tuolta lähtöä. Ai se putos vielä tosta? Joo, se putos siitä kone. Jääkö sulla ohjaasumia vai mitä siinä kävi? Löytyy jotain. Nyt sillä on sudittu. Lähti ohjaasta ja sitten meni hihna pois. Meni vähän hyvä, ettei osunut kaiteeseen. Meni silleen niinku aivan lukkas, että ei tää ei liiku mihinkään. Menee aika jälkäs toi ohjaus, mennään tuota hihnaa. Tuolle pitää varmaan tehdä jotain. Mitä se lyö takasin puolta? Mitä tiukka ilman ohjausta asti tätä ajattelua. Se lähti kyllä niinku oikeesti natolla. Miltä se kuulostaa? Toi paukku voisi olla vähän jyrkempi, se on aika miedon säädöltä. Se on liian alhaalla oikeesti. Joo, joutuu kytkintään taas sillä. Sit kun se on hereen toi ahdin, kyllä se ei sit meno halu jo. Toi kannattaa pitää paikallaan. Mä huomasin. Mikä tää on? No se on joku mikä tuli sieltä välistä. Ei me tiedetä mikä se on, mut se irtos tuolla. Meinas tulla vähän. Sen jälkeen tuli trafiikki. Missä vaiheessa? Tota noin niin. Mitäköhän tässä pitäisi tehdä? Toki hyvä näköinen. Pop, pop, pop. No. Missä on? Tää kaikille meni pensareikki se lappu. Siis kun siellä on niinku kytkin pohjas, kaasupohjas, se lähiarvoi samaan aikaan. Laki paukkuu vaan. Kaikki kattoo sellaan. Oi, ja just selvis. Se on vähän vielä renkaat linkussa. Eikä tämä ole paukko päällä, niin tota... Kyllä mä huomasin. Hirveen rätinä ja paukkeen kaikki renkaat jumissa. Se on tosi liukas vielä se rata siitä ulkoreunasta. Ai joo. Todella liukas. Huomasin. Melko ulkolinjan otti tohon. Mä kokeilin, että miten sen tota, niin saa sit kaiteen viereen. Niin silleen, sä itse asiassa parkkeerasit siihen sit aika hyvin. Mä niin. Jäisin sen sinne. Just sinne minä halusin. Eli tehtiin. Ei se meitä varten, että pääsee vähän kukkaan. Hyvä, että se kuulostaa. Kyllä kuulosti hetkikin ihan silleen hyvälle. Halli oli ihan hiljasta. Oli mä. Kukaan ei sanonut sana. Dead silence. Tämä oli se hyvä vaan huono. Kyllä mitähän täällä tapahtuu. Mä en uskon, että toi auto tulee ikinä niin kuin radalle. Tuon kun vedät nyt Petämäen tullut sen 150 Meiltä hävis ohjaus. Meiltä hävis ohjaus. Ei kädet riitä enää. Tossa niin. Tää kommentti on kyllä paras. Meiltä hävis ohjaus. Ulkopuolelle käsiä tai mitään, koska nää pysyy nää putket niinku tota, et ne ei tuu sisälle päin. Etkö sä ei sun rattia? Ei niin, mä ajan sitä ilman rattia. Mitä? Mitä? Ei sitä voi ajaa ilman. Ei vai. Täytyykö meidän laittaa ratti kiinni? Täytyy. Aa, no täytyy sanoa pojille, että laittaa ratin kiinni. Mä oon sehän. No hyvä, että on ammattilainen mukana. Niin. Tää käy tämmösellä monsterilla. Että... kuivaa, niin voitais mennä ajamaan tänne, niin katsotaan takat hyvät kohdilleen, niin tota...
Kyllä mä periaatteessa haluaisin ajaa, mutta se pitää tyhjentää nyt, että toi... Lähetään himoon. Kiitti, jätkä. Siihen. Lyödään tätä päivää vähän lukkoon, elikkä tänään ollaan... Kyllä se on fiiliksi. Aika sen... Ota vaan missä. Mä annan kuvaa jollekin vaan pyssyn.
Elä siihen linssiin pyyhi sitä. Säästetään kuvaajassa, mutta sama raha menee linsseihin. Niin. Me tultiin nyt tänne Tampereelle, Kaanaas. Vai onks täys Tampere tänään? Tää on Kaanaa. Pori. No jossain täällä metsässä, niin tultiin tänne kyydittää ihmisiä ja testaamaan tätä Skylinea, joka nyt ensimmäistä kertaa pääsi radalle muutosten jälkeen. Päivää voi olla sillä lailla tyytyväinen, että löytyi vähän lastenvikoja siitä ohjauksesta ja sitten mistäs muualta. Mitä muuta me ollaan tänään tehty? Kuvaa vähän kaivuonne, kun siellä voi vähän joku... Täällä on punaista. Ai niin, meidän ohjaustehostimen hihno, se irtos tuolta. Siinä tuli vähän ohjelmaa, minnes mennä kaiteeseen. Onkohan se videolla se? En tiedä. No, katsotaan jos sattuu olemaan. Mutta muuten ihan hyvin, vähän huohottaa. Vähän huohottaa ja... Eli aamuhan meni sillä, tultiin tänne hyvissä ajoin ja saatiin tänne varikko valmiiksi ja täällä sitten homma olikin let's go ja lähti ajamaan radalla ja vai mitä? Jotain näin. Niin tai näin. Ajettiin. Asiakkaat olivat tyytyväisiä heidän tähän kyydityskokemukseen ja sanoivat, että meinaa suositella muillekin tätä. Ilmeisesti ihan kiva juttu olla kyydissä. Omassa. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Tiedetään mihin laitetaan seuraavat 30 tonnia rahaa. Siellä on niinku etua. Ai 30 tonnia. 30 tonnia mä laskin just, että se riittäis. Paljon? 30 tonnia. Niin ja 30 tonnia hallinnollisiin kuluihin. Niin. Ai niinku majoituspalkka. Eiskö se siellä? Ei. Takakelkkasiin joutuu tekemään muutokset, ne suuntaukset mitä tehtiin siellä nelipyöräpenkissä, niin aika liukkaaksi se vielä jäi, että sieltä joutuu vaihtaa alatukivartta säädettäväksi. Eteen jos saatais toi rengas oikeassa asentoon, nostaa keulaa aika paljon kääntäessä. Sä naurat siellä, et sä voi nauraa. Mäkin nauraa. No on ihan hauskaa touhu, kaikki nauraa. No mä oon ihan poikki. Mä en ole syöty tänään mitään. Muuta kun toi yhden mätääntynyt kolmilla, minkä meidän tulla ulos sieltä purkista. Mitkä ne on ne semmoset, mitkä haisee ihan sikana, kun avaat sen purki? Suurströmmi. Se oli vähän niinku suurströmmi. Ruotsalainen hapan silakka. Joo. Sekin on keksitty vahingossa se ruoka. Mä en ymmärrä, miksi kukaan syö sitä. Niinku oikeesti syö. Noniin, näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kaanaa kiittää ja kuittaa. Vitsi, kyllä tää löytyy vielä kaikkea hauskaa. Ole hiljaa jo! Oho, no se tosiaan on vähän huohottanut.